Timo ja Tiina tien päällä. Alla halki Suomen ja Euroopan. Aurinko paistaa, tie vie meitä ja mieli kevenee matkallaan. YouTubeen Rainaa pukataan ja fiilistä kohotetaan. Vapaus kutsuu, lähde mukaan. Matka jatkuu vaan. Kielletty. Raunioalue. Tiinakin sanoi tuossa Jussi, että muurella kiipeily kielletty, mutta eihän me nyt näillä kiipeilläkään. Kiva puskaparkki. Ilmeisen rauhallinen. No, aika näyttää. Ja siellä ylhäällä on tykki. Joo. Vai kaksikin? Ai niin, tässä alhaalla. On siinä. On siinä ollut tykkimiehillä ainakin hulppeet näköalat. Siitä kun lasauttaa, niin teräskuulla kohti höyrylaivaa. Kattokaa nyt näitä maisemia. Oi vitsi. Joo, me jäädään nyt tänne puskailemaan. Moro. Sieltä hienot vilkutukset. Ja takaisin. Vau. Siellä Allu. Siinä Kaapo. Ja vitsi missä maisemissa. Mikä? Poksiivan. Ai niin, Kaapo ja Allu. Sinappi maisto. Vai kuvaksi jo? Juu. Wasabi-sinappia. Jatkoa. Wow. Noniin, otetaan seuraava sitten. Kädet varattu. No niin, nyt tulee video. Joo, ei ole näytetty. Wasabi sinappi. Jes, odotetaan sieltä. Ålands senap, eli Ahvenanmaan omaa wasabi No niin. Se oli hyvä. The tasting number one. Ei kun two, sorry. Mä yritin sanoa niin. Mun kieli ei taipunut. Ui. Ainakin nenä käy niin kuin wasabi. Kävikö nenä? Mulle ei käy. Ihan on hyvä. Joo, mä tykkäsin kanssa. Onko niinku ihan hyvä vai tosi hyvä? Aika jännä. Mun mielestä se oli tosi hyvä. Mä voisin ostaa kyllä. Käy vähän maistaa niin. No ne. Mut Timo sä oot ostanut jo. Sinappihan usein, väkevä sinappihan tulee tuolta nenän kautta. Niin tulee. Oikein hyvä. Ei ole makea, ei ole tulinen, mutta siinä on se wasabin oma. Mutta on kuitenkin sellainen tulinen sinapin, siis perinteistä vaikka vihreäseen sinapin, Joo. niin tulisempaa. Jatkoon. Tässä on Puttes Camping. Se on varmaan kesäisin auki. Nyt se on kiinni. Joutsenet huutaa tuolla.
Käydään kattelemassa näitä raunioita. Täällä on ollut kyllä jännä tapa tehdä näitä linnakkeita tuollaisista niinku elementin näköisistä kivistä. Ilmeisesti ollut aika helppo työstää sitten tohon muotoon. Päävelinnake oli Pomarsundin linnoituksen mahtavin rakennus. Hieno kuulosta toi. En tiedä kuuluuko sinne toi joutsenten huuto tuolta. Vähän on tällainen harmaa ilma, mutta poutaa kuitenkin vielä toistaiseksi. Iltapäiväksi lupas sadetta. Nyt ollaan niinku linnakkeen sisällä. Ei sit ole jäljellä kuin muutama hassu kivikasa. Kivikasat täälläkin. Joku on löytänyt tuosta hienon puskaparkin. On muuten aika makealla paikalla. Tiina, laitetaan tää mieleen. Mikä? Puskaparkkipaikka. Joo. On muuten tosi Mutta toi oli kivempi tai oli huomattavasti, mutta siis jos joskus halutaan. Niin, ei huono paikka. Niin. Hienot on maisemat. Oh. Hieno silta tossa. Tuolla ylhäällä on noi tykit. Pääseeköhän sinne ylös? Sellaiset tykit. Joo. Tässä on kai. Timo, Mitä? täältä. Ai jaha, no mä menen tästä. Ei vaan tuolta, joo, kyllä. Seurataanpas. Siellä olisi kahvilakin, mutta se taisi olla kiinni. Jaksaakaan tänne kiivet. Onpa upeat näköalat jo tässä. Ei. Tiltornet. Hei. Kyllä se on vaan korkealta hienon näköistä. Ja veneitä menee tuolla. Pääseköhän tuonne? Eiköhän tuosta pääsee tuosta. Olisiko se ollut sulki? Mennään katsomaan. Juu, Oliko? taisi olla sulki. Ai jaha, Se on varmaan silloin vaan, kun tää kahvila auki. se voi olla. Till Tornet via Caféet. Joo. Eli kahvilan kautta vaan.
Joo, eli tää on Eli ei päästy. yleisöltä kielletty nyt tai suljettu. Selvä. Emme pääse tällä kertaa, mutta ehkä joskus toisella kertaa. Ja jos me kerran ollaan täällä jo Tiina käyty 25 vuotta sitten. Niin. Ja mitä tässä? Ai sesonkin loppuu tänään, lukee tuolla. Ei ole uutta sesongin avausaikaa vielä. Okei. Okay. Ajellaan kohti satamaa. Ollaan vähän ajoissa siellä, mutta keretään vähän vaikka syödä jotain. Långnäs. Joo. Näin se rupeaa retki lähestyä loppua. Joo. Ja. Pysähytään tuohon kanaalille. Käydään vähän vilkaisemassa. Tässähän me voitais oikeastaan syödä. Niin voitais. Mukavampi se tässä on seisoskella kuin siellä satamassa. Kaapo siellä. TU-käännös. Sitten käänny vasemmalle tielle 3 Lemlandsvägen. Mahtavat paikat ja maisemat. Käydään vähän käplää ja syödään tässä. Pakaa tonne alluun ja mä lähden vähän kuvailemaan, minkä näköinen tää paikka on. Voisin sanoa, että ihan kiva lounastelupaikka. Onpa hienoa. Hienoa on puisto tässä ja tuolla on Tiina tekemässä lounasta. Kyllä sitä vaan odottelee jo, että tulisi noi lehdet noihin puihin. Mutta sieltä ne tulee pikkuhiljaa. Suhteellisen kiva paikka asustella näissä taloissa. On niin huikeita maisemia, että ei voi kuin suositella. Tulee matkailuautolla tai vaunulla tänne. Tai miksei ihan vaikka mopolla, jos haluaa noissa hotelleissa ja motelleissa asustella. Hei! Hyvä. Tervehdys! Hei! Siitä. Tiina ja Timo. Kyllä! Peiliin. Peiliin! Noin! Kaasupullo on kiinni. Se on kiinni jo. Ei sähköpaikka vartu. Ei tarvii. Suoraan eteenpäin ja sitten saat ohjeet häneltä. Selvä. Hyvä. Otan nyt, sait, joo, hyvä. En nähnyt, että sä sait nää.
Näin, sitä taas laivalle ajetaan. Mm. Ei ole paljon porukkaa ainakaan vielä. Mitäs kaikkea täällä on kivaa? Täällä on pikku purtavaa. Kahvia saa ja juomista siitä. Ihan kiva. Kivan näköinen lounge. Kuuluis viinit ja oluet. Niin. Yhden oluen vois kyllä juoda. Mm. 4 tuntia kuitenkin kestää matkan. Ihan 2 ollaan täällä. Mikäs siinä? Tällaiset herkut. Tää voi leipäkakkuu ja poromoussee ja oliko, että aurinkokuivattuu tomaattia. Pikkasen sataa vettä täällä. Joo. Tai räntää tai jotain. Jotain ihmeellistä. Ne. Taivaalta tulee. Yök. Siellä seuraavat jo odottaa laivaan pääsyä. Ei. Turvallista matkaa. Kiitoksia. Samoin. Tuolla näkyy vielä tämmöinen laiva. Oli kyllä hieno laiva. Ja ne on hienoja noin. On. Molemmat. Kiitos kun olitte mukana ja katsoitte tänne asti taas. Pääsiäinen vietettiin Ahvenanmaalla ja taas on uutta muisteltavaa. Ottakaa kanava seurantaan, niin nähdään taas pian uudestaan. Kun matka jatkuu nauraen vaan.